Tuossa kun ovat hääräilleet, että rauhoitetaan tuota Leivonmäen suota, se on ihan hine juttu se Haapasuo. Lämpimästi tervetuloa kaikki tähän aikas erikoiseen avajaistilaisuuteen. Meillähän on vietetty nyt sitten Leivonmäen kansallispuiston 20-vuotisjuhlavuotta tässä jo vähän niin kuin koko vuoden. Että tänään nyt sitten ollaan tämän hienon patsaan äärellä, josta sitten myöhemmin vähän lisää. Aikaiset aamut keväisellä suolla. Nähdä, kuulla, haistaa ja maistaa kaikki kauneus tuolla. Suunta suota kohti pitkospuita pitkin. Suuret sadepisaret putoilevat raskaina kasvoilleni, entisestään kyynelten kirjomalle. Jätän reppuni penkille, kiipeän torniin. Tunnen tuulen kuivattavan ihon. Pienemmä ootte sen asian, että suostakin kalleuksia kaivella. Siellä on monenlaista kaviata, roviata, raviata, kaikille riittää niitä aarteita. Tämä on siis aivan yksi yhteen pala suota. Tämä ei ole niin kuin vain turvetta, vaan tämä on semmoisella leikkurilla suorasta suoseinämästä leikattu. Ja tosiaan nuo alimmat kerrokset on sieltä jääkauden jälkeiseltä ajalta, jostain 8000 vuoden takaa. Eli täälläkin sitten on paljon soita sen takia, että jääkauden jälkeen täällä oltiin aika vedenjakajalla ja täällä oli siis paljon sitten sitä vettä. Eli nämä ensimmäiset kerrokset on syttynyt veden alla. Niin kuin tiedätte, että järvet kasvaa vähitellen umpeen, niin tämä on ihan järvestä lähtenyt aikoinaan kasvamaan umpeen. Siinä on ollut ennen kaikkea erilaisia saroja, ja jos katsotte jossain vaiheessa tarkemmin, niin siellä näkyy esimerkiksi järvikortte ja järviruokon. Nuo mustat tommoset pätkät on järvikortetta ja järviruoko on sitten nämä vaaleimmat. Noin puoleen väliin saakka on sitä saraturvetta, joka on siis syntynyt silloin, kun se on vielä ollut umpeen kasvuvaiheessa. Ja silloin siellä on myöskin ollut aika paljon ravinteita, kun se on ollut niin kuin ympäröivää aluetta matalammalla, niin sateen mukana on ravinteita tullut ympäröivistä kivennäismaista. Ja sen takia nämä sarakasvit on siellä hyvin viihtynyt ja on oltu niin kuin pohjaveden varassa. Mutta sitten jossain vaiheessa, kun tiedätte, näitähän on ennen kutsuttu kohosuiksi sen takia, että ne alkaa sitten kasvaa jossain vaiheessa niin kuin tavallaan sen ympäröivän alueen yläpuolelle, jonka jälkeen kasvillisuus muuttuu. On tullut tietysti lämpimämpiä vaiheita, siitä on jossain vaiheessa tullut ihan semmoista rämettä, mäntyrämettä. Täällä on ollut aivan semmoista avonevaa, saranevaa ja sitten se on muuttunut rämeeksi ja sitten myöskin niin siinä vaiheessa alkaa sitten kasvaa sammalta, rahkasammalia. Kasvillisuus muuttuu, niin kuin tässäkin näkyy, myös väri alkaa muuttua, kun mennään ylemmäksi. Täällä siis noin milliturvetta on syntynyt vuodessa. Rahkasammal kasvaa sentin vuodessa, mutta siitä muodostuu turvetta millin verran vuodessa. Eli aika hidasta, emme ole olleet kukaan sitä katsomassa ihan tuolta alhaalta saakka, mutta tuolla ylhäällä nyt on sitten meidänkin muutama sentti meidän elinaikaa jo syntynyttä. Siellä on siis hyvin vähän maatunutta nimenomaan sitä rahkaturvetta. Se on siis pelkästään taivaallisen veden eli sadeveden varassa, eli se on hyvin ravinneköyhää ja kasvillisuus on myöskin sitten erilaista tuolla ylhäällä. Ihan just katseltiin tuossa, yritettiin pongata, että siellä on vaivaiskoivua ja variksen marjaa ja onko siellä juolukkaa ja kanervaa, mitä tuolla kasvaa. Eli se on nyt hyvin paljon sellainen suo, kun on tuommoiset avoimet suot. Tämmöinen tarina tässä on sieltä jääkauden jälkeinen Leivonmäen geologinen historia soilla, että sittenhän kivennäismaat on oma juttunsa. Tupas vielä rinkeesti, sitä kutoa voi sukat pipot pöksytkin. Tupas kuitu sitoo hajua ja hikeä ja puonaa, se jalkasinsa parantaa iisisti. Mutta
Tuolla kylpy on huippukopi nykyään, sillä himmiensä nuoreksi saa tykkäänä. Sitä ainetta saa suosta eikä tarvitse juosta kaiken maailman kemikaalikaupoissa. Hengitän raikasta ilmaa. Huumaava tuoksu. Suon tuoksu tulvii vahvana vastaan. Kevein askelin, kevein mielin. Jatkan matkaani. Raskas reppu jää Suolamen rantaan. Hedelmätkin kypselty, niitä suollakin kasvaa ihan rutosti. Silloin lukkoa ja akka, silloin toimimassa lakkaa. Syksymällä karvaloita kahvaisiin. Suola ilme voi olla monimuotoista, on vilettoa, neva tai rämettä. Siellä on puljukerri, silmäke, ruopari, lampare, jänne ja palsa ja pounikka. Joskus tarvitset sielullesi ravintoa, sitä sellaistakin suolta voi hankkia. Siellä kurjen kutsu kaikaa ja teeren soitto raika ja tuovi huutaa kuikutusta kullalle. Onko tämä ihan tavanomainen kiireinen sunnuntaipäivä Karolinassa? Täällä on tänään tämmöinen erikoinen tapahtuma, kun Kansallispuiston ystävät on halunneet juhlistaa kansallispuistoa ja paalua, mikä tuolla on turvepaalua. Ja sitten tähän on toivottu kehiteltäväksi tämmöinen kansallispuistoleivos. Mietin, että mitä kansallispuistoleivos voi sisältää. Niin siinä on nyt metsämustikkaa ja lakkaa. Kun oikein kansallispuistosta en voi mennä poimimaan kukkia, niin sitten poimin omasta pihastani orvokkeja siihen ja sitten koristelen sellaisella perhosella. Ja, että siinä on vähän tätä luontoteemaa sitten. Että oikein hyvä. Tässä on kaikenlaista luontoherkkua näkyy. Tää on tuhti ja tavara. Siinä on turvetta. Leivomäen kansallispuistoon, eräluonnosta rauhansa saa. Kevättalvella suksin suolle. Hiivin ulos keskellä yötä, kun uni ei tule. Kalpean kelmeä kuu hopeoi hammet. Annan hangin kantaa ja hanki kantaa. Hiljaista kuuluu vain suksien suihke, mikä vapauden tunne. Viis veisaan laduista. Annan hangen kantaa ja hanki kantaa. Soiden ja harjujen, se on suojelun arvoinen. Siellä on kurjen valtakunta, kelossa saa pölle unta. Liity sinäkin nyt seuran helsalten suon reunaan. Syysniemi, Haapasuo, luonnon kauneus tuo, virkistää ja voimaa antaa. Tule Leivonmäen kansallispuistoon, eräluonnosta rauhansa saa. Turvesuolla on ikuinen ja myös ihminen hyödyntää sen. Suomillassa valkonukka, Karpalossa punakukka, yhdessä ne suolla viihtyy, polvelta toiselle siirtyy. Syysniemi, Haapasuo, luonnon kauneus tuo, virkistää ja voimaa antaa. Tule Leivonmäen kansallispuistoon, eräluonnosta rauhansa saa. Suolta harjulle käy, eikä loppua polulle näy. Sinilammet silmä iskee, kosket kuohujansa synkee, kuule metsä tuolta tulee pois, sinä kiireen luotaan. Syysniemi, Haapasuo, luonnon kauneus tuo, virkistää ja